oli sellainen, että kun listassa on Suomessa, tässä on parikymmentä vuotta. Meillä oli se, vetettiin levy kimpas, siitä tuli kai legendaarinen levy. Tämä biisi oli ykkösenä niin kauan siellä, että niiden oli pakko muuttaa sääntöjä. Hei, jotain on saavutettu. Siska tahtoisin jäädä moottorin tien kuumaan. Kaupunkien valat tulee huutaa. Tahtoisin selittää. Relli, vittu. Luulit sä, että ihminen osaa lentää? Tei lähde henki helpolla. Joilta. Yeah. Miten me oot sen? Eihän mitään, vittu. Tossa ollaan pyöritty siellä sun täällä ja sitä samaa. Sitä no, samaa keittoa. 1, 2, 3, 4. Yeah. Ai niin, mä toin hei sulle tän kirjan nyt. Jos sulla on nyt aikaa ehkä lukea joskus. Joo, nyt mulla on aikaa. Sitä miskaa päivä tänään. Tänä on nyt toi May. 13. Mei. Tuossa. Andy get well. Hyvä foto. Sä näytät ihan ortodoksilta tässä. Mestani on The End of the World. Uskonnollinen kirja. Mut se on hyvä. Mun on taas huomattu, että uskonto myy. Tuotte kaikki rockstarit kirjoittaa uskonnollisia kirjoja. Niin, uskota ja että ollaan keskussairaala meidinkin. Taas, että uskotaan. Joo, me ollaan Helsingin Pantissa. Tää on Kanimesto. Kun mä matkustan, niin mä tuon usein kitaroit Kanimestoin, koska ne on turvallisia paikkoja säilyttää. Tän kitaran historia on erittäin kiinnostava. Ei, tää on erittäin harvinainen Les Paul-malli, tää L-Femmo. Ja tää oli erittäin hyvän ystäväni ennen mua. Ja Albert Järvisen. Tunnette varmaan Harry Gainsista. Liian korkealta. Niin kuin baby, baby, can you see? Joo. Baby, baby, tsaka. Pääs rumpufilleen sinne. Anna mennä. Ja Järvinen kuoli samassa hotellissa kuin Hendrix, että tätä on sanottu kirotuskitaraksi. Jos tällä soittaa, niin sit menee kaikki päin vittua. Tulee toinen ääni, saatana. Dan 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 dan. Anna kun keskimmä mennä tuonne. Muutetaan sitä luonnetta. Muutetaan luonnetta, kato siihen. Niin, niin. Se voi toimia. Eläydy. Oh, you are me, mama.
kyllä mun mielestä, jos se on formissa, niin sen kanssa on hyvä tehdä duunia. Sitten jos on liian kauan aikaa pitänyt päiväkakaraa esimerkiksi hatussa, niin sitten ei ole kyllä hyvä tehdä veivausta, koska kukkaset lakastuu varsinkin talvella ja pimeässä aika nopeasti.